Mara mara. Meillä on Kokkolas ja tää on tämmönen sympaattinen pikkukaupunki. On vähän tällaista maalaismaisemaa, mutta sit siinä on sekoitettuna se kivasti tällaista myös kaupunkiarkkitehtuuria. Erittäin viihtyisä paikka. Mä oon asunut täällä nyt 4 vuotta. Vähän on kyllä suunnitelmissa, että ehkä saattaisin vähän muuttaa tuonne etelän suuntaan. Ja siis tää on tosi kiva mesto, mut välillä kyllä mietityttää, että missä kaikki ihmiset on, ku ei täällä oo... Missään koskaan ketään! Paitsi tänä viikonloppuna täällä oikeesti tapahtuu jotain hiton siistiä. Täällä on semmonen Hulina Fest-niminen musiikki, kaupunkifestivaali. Ja itse suurena elävän musiikin ystävänä aion tietysti osallistua tähän. Täytyy tsekata ja tukea paikallista toimintaa. Anyways, tässä kuljetaan keskustorin vierustalla. Tässä on tämmönen, sanotaanko, murhenryyni. Suntti. Tämä on joki, joka virtaa. Periaatteessa se teoriassa se pitäisi olla tosi kaunis. Kato, naakat lentää. Pitäisi olla tosi kaunis, mutta tää on niinku... Tää on tämmönen. Täällä on vielä vähän hiljasta, mutta festari alkuun on vielä semmonen 3 tuntia. Ja tänä iltana perjantaina illan pääesiintyjänä on Jarkko Martikainen ja Haaga Folk Machine. Kovaa settiä luvassa, uskoisin. Muutaman otteeseen nähnyt, Kaustisella törmännyt tuohon kokoonpanoon. Toki Martikaisen musiikkia mä oon seurannut YUP-ajoista lähtien, että sen takia täällä niin pääasiassa ollaan, mutta uskoisin, että kova keikka on taas luvassa. Tällä matkalla, jos sä näet, ylämäessä pörin sua edelleen, alamäessä vauhtias jarrutaan. Täällä ollaan Hulinassa ja kato, mikä tunnelmavalot löytyy, eikö se ole siistin näköistä? Tosi käyttismatsku. Mut täällä on tosi hyvä meininki. Semmonen vähän niinku kasari tai ehkä enemmän 70-luku tyyppinen. Varsinkin tää on tämmönen vanha rakennus, plus sitten miten tää on koristeltu. Niin, hyvin tunnelmallista, dikkaan. Hyvää musiikkia, kivoja ihmisiä. Tästä nauttii sielu. Jouni, mikä pössissä? Tosi hyvä. Sä oot täällä miksannut ainakin eilisen päivän. Tässä on nappeja. Katsotaan. Tässä on tää ykkösnappirivistö. Joo. Kakkosnappi ja sitten ne jatkuu tänne 12 asti. Siellä on paljon kanavia. Joo, sit välillä painetaan tosta ja katsotaan näitä valoja, kun ne soittaa tossa ja sitten... Joo, niin. Perusjuttu. Se on just niin hienoa tällaisissa niin pienissä indie-festareissa. Menee vähän silleen niinku... Ei oo kovia ennakko-odotuksia tai ei tiedä mitä odottaa. No se kai sen. Sitten tulee niinku tällaisia hauskoja yllätyksiä, mielenkiintoisia. Joo, se. Tämä varten justiin näähän toimiikin tämmöset, että ne esittelee tavallaan uusia. Niin on. Rakas päiväkirja. Mitäköhän ihmettä. Törmäsin justiin tuohon Kinaretin Juhoon, jonka kanssa itse asiassa muutama vuosi sitten tuossa samaisella tiskillä kuvasimme musiikkivideon Ventus Blues Bandille. Tosi hauska oli törmätä kaveriin täällä, mutta kaikkea sitä tapahtuu tällaisen vaihtoehtomusiikin festivaalilla. Ja näin valomerkki pukkasi. Se tarkoittaa, että on aika lähteä kotiin. Tuo oli kyllä mahtava festivaali. Monenlaista musiikkia, teknosta, jatsiin, sitä kautta punkkiin. En tiedä, miten se on mahdollista, mutta tällaisessa vaihtoehtomusiikkifestivaalissa kaikki on mahdollista. Joten ei kai tässä. Paljon kiitoksia katsomisesta. Kassellaan ensi kerralla. Ja kassellaan sysymällä!